No niin, hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän Tuokonin Miten erotut interim-osaajana ruuhkaisessa työmarkkinassa webinaariin. Tosi kiva saada teidät kaikki tänne linjoille pieni semmoinen hygieniatsekki tähän alkuun, eli näkyykö teillä minut eli Murtoporon Päiviä, Pauliina, Sieppi, Marjo ja Maija siellä teidän ruuduillanne? Niin vaikka kirjoittakaa sinne kokouksen keskusteluun, että näkyykö. Kiitoksia Teemu, sieltä nousikin käsi pystyyn. Samaten Miikka, ihan huikeeta. Meillä on tänään sellainen aihe, että me päätettiin, että me halutaan jakaa meidän asiantuntemusta ja osaamistamme Tuokonin Family and Friends-verkoston kanssa. Meillä on tosiaan Pauliina, Marjo ja Maija täällä. He esittelevät itsensä hetken päästä ja päästään sitten käyntiin tässä itse webinaarissa. Ennen sitä kuitenkin haluaisin teille kertoa pikkasen tästä, että minkä takia meille valikoitui juuri tämä aihe ja mikä se Tuokon oikein on. Tuokon on itse asiassa jo 15 vuotta tehnyt ja ylikin 15 vuotta tehnyt suorahakua Suomen markkinoilla ja noin 5 vuotta sitten toi Eskolan Johanna, joka varmaan on kanssa siellä linjoilla. Hänellä voi laittaa kysymyksiä chattiin ja vastaa siellä ihan varmasti tosi mielellään. Johanna osti Tuokonin ja päätti lähteä palvelemaan asiakkaita koko asiakkaan työntekijän elinkaaren ajan, ja sillä tiellä me itse asiassa ollaan edelleenkin. Meillä on resurssoinnin palveluita ja sitten meillä on osaamisen kehittämisen palveluita liittyen myöskin valmentamiseen ja yksilöiden, tiimien, ryhmien kehittämiseen ja sitten myöskin tarjotaan outplacementtia. Ja minkä takia me tänään valittiin tämä webinaari, niin itse asiassa ihan sen takia, että kun me ollaan tässä ihmisbisneksessä ja kandidaatit on meille aivan äärimmäisen tärkeitä, lähdettiin pohtimaan, että mitä me voidaan sitten tehdä sen hyväksi, että henkilöillä olisi mahdollisimman hyvä erottautua tässä ruuhkaisessa työmarkkinassa. Me tiedetään kaikki, että suomalainen työmarkkina vuonna 2025 on haastava ja erittäin kilpailtu. Ja se, että tällaisessa markkinassa erottautuu, vaatii ilman muuta selkeää osaamisprofiilia ja erittäin aktiivista työnhakua. Ja silloin kun me puhutaan tällaisista asioista, niin vertaistuki ei ole ihan pieni asia. Ja nyt kun meillä kerta on tässä Tuokonin Family and Friends-verkostossa upeita ammattilaisia, niin mikä jottei, että me kannamme kortemme tähän kekoon ja toivottavasti tänä päivänä tuomme teille tämän tunnin aikana paljon arvoa ja ennen kaikkea hyötyä. Tuolla kokouksen keskustelussa niin meillä on siellä dedikoitunut chattivastaava. Hän on Asko Johansson. Jos sulla on jotain kysyttävää liittyen meidän toimintaan, interimiin tai tähän Family and Friends-verkostoon, niin Asko on siellä sormet liipasimella ja auttaa teitä kaikin mahdollisin tavoin. Jos te kysytte jotain sellaista, mihin ei just tällä hetkellä osata vastata tai ei ehditä vastaamaan, niin me palaamme kyllä sitten myöhemmin. Ja meihin ilman muuta, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä me itse asiassa laitettiin jo meidän linkkariprofiilejakin tonne kokouksen keskusteluun, niin verkostoidutaan ihmeessä sielläkin. Yes. Hyvä. Ja eiköhän lähdetä liikkeelle olisi tosi mielenkiintoista kuulla meidän tämän päivän keskustelijoista ja ehkä sellaisella itsensä esittelyllä ja kysymyksellä, että kun ollaan tässä urarakentamisen webinaarissa, että mikä sai just sinut valitsemaan juuri tämän urapolun minä mielellään kysyisin Maija sulta ensin. Ensinnäkin tervetuloa tänne asiantuntijaksi. Kiitos paljon. Mulle henkilöstökonsultin ammatti oli jotenkin hyvin semmoinen luonteva. Mulla on ollut aina ihan nuoresta pitäen kiinnostus ihmisiin.
miksi ihmiset toimii niin kuin toimii ja sitten joku tämmöinen oma niin kuin yrittäjähenkisyys ja uteliaisuus, kiinnostus myös erityyppisistä liiketoiminnoista, että mitkä siellä on ne logiikat ja mikä se ihmisen rooli niissä on, että ei ole ollut niin kuin tylsää päivää eikä ole ollut toisaalta tarvetta liki 30 vuoteen miettiä ammatinvalintaa. Joo, että välillä sitä ihmettelee iltaisin, kun ajelee kotiin tai pistää läppäriä kiinni, että tästä vielä joku mulle maksaa, kun näin paljon saa joka päivä oppia mielenkiintoisia juttuja. Kiitos Maija. Ja tuossa on tavoitetta meille kaikille kerraksemme jotta tähän päästään, niin sanotaanko, että sitten kun kello on 11.07, niin toivottavasti aika monella on sellainen suunta, että no mitenkäs kohti sitten niin tässä markkinassa pääsisi. Tosi hyvä. Ja no miten sitten, mentäisikö me seuraavaksi Marjoon? Tervetuloa. Kiitoksia Päivi ja ihan mahtavaa olla täällä. Mä olen Hämäläisen Marjo ja olen rekrytoija ja suorahakukonsultti ja myöskin uravalmentaja. Ja mitenkä mä oon tähän pisteeseen päätynyt, niin mä oon aloittanut yksilö- ja uravalmentajana ja sieltä mulle tuli sellainen kutsumus rekrytointiin ja mun se sellainen syvin ajatus ehkä siellä oli aikoinaan, että mä halusin tehdä organisaatioista ja yksilöistä onnellisempia ja hyvinvoivempia ajatellen, että ihmiset pääsisivät työskentelemään sellaisissa organisaatioissa, jossa viihtyvät ja askeltamaan sellaista urapolkua, mikä tuntuu itselleen oikealta. Mutta sitten toisessa kädessä myöskin se, että mahdollistaa organisaatioille, että heille löytyy oikeat osaajat juuri niihin tarpeisiin, mitä sillä hetkellä on. Ja tämä on ollut niin kuin Maijakin sanoi, niin hyvin mielenkiintoinen ja oppinut tällä polulla tosi paljon. Ja yksi sellainen oppija, ehkä myöskin mä sanoisin mulle sellainen harmitus, mihin olen törmännyt tässä rekrytyön uralla on se, että mä huomasin, että ihmiset tai upeat osaajat ja niin kuin vahvat osaajat sanottaa omaa osaamistaan tosi laimeesti, vähätellen, ehkä ujostikin, jos näin voisi kuvata, ja työnhakutaidoissa näkyy petrattavaa. Ja mä mietin, että mulla on tällainen yksilövalmennustausta ja vahva kiinnostus yksilöön, niin mä ajattelin, että tässä voisi olla jotain semmoista, mistä mä voisin hyödyntää näitä mun omia oppeja ja taitoja, mitä on kertynyt, ja sen vuoksi sitten myös on siirtynyt tähän uravalmennuksen puolelle. Ja yksi, mikä aihe nyt tai tänään, kun puhutaan tästä miten erottautua interim markkinassa, niin tämä on mulle henkilökohtaisesti tosi mielenkiintoinen ja tärkeä aihe. Ja kiitos, että saan olla täällä tänään. No ihan huikeeta. Ja nyt jos kellään siellä linjoilla on näiden kahden esittelyn jälkeen tullut epäselväksi, että tulisikohan täällä jotain vinkkiä tai muuta, niin nyt kyllä Marjo nosti sillä tavalla rimaa, että odotukset alkoi itseäkin ihan jännittää, että minkälaista vinkkipankkia sieltä oikein tuleekaan. Aivan ihana saada sut linjoille ja aivan ihanaa molemmat Maija ja Marjo, että te olette meidän Tuokonin Family and Friends-verkostossa, koska me uskotaan, että verkostossa sitä voimaa löytyy. Ja se on jotenkin tässä ajan hetkessä myös äärimmäisen tärkeä juttu. Ja sitten sokerina pohjana meillä on Pauliina. Tervetuloa. Kiitoksia. Eli mä oon Siepin Pauliina ja olen nyt Tuokonilla vastannut interim-hakija- ja kandidaattikokemuksesta ja sitten on myös life coachi. Ja tämä on ollut kyllä äärettömän mahtavaa päästä niin kuin sukeltaan tähän interim-maailmaan. Ja miten mä itse tähän on päätynyt, niin on Suomessa ja kansainvälisesti tehnyt eri toimialalla työtä ja se on jotenkin korostunut itselle se, että miten tärkeää se on, että tekee itsestä käsin ja omien arvojen mukaan ja se, että viihtyy töissä, niin se myös sitten mahdollistaa sen, että on jotakin, mitä antaa sinne työlle ja tuoda osaamista esiin ja johtajuutta esiin ja se on ehkä itsellä se, että tässä jos jossakin, niin on ihana, kun pääsee näkemään ihmisiä ja auttamaan heitä löytämään se niin kuin oma voima ja sitten miten se tuodaan esiin ja miten sen niin kuin sitten ehkä viedä eteenpäin ja sitä kautta löytää se oma juttu. Kiitos Pauliina. Ja sanomattakin on selvää, että näihin kaikkiin kolmeen leidiin kannattaa heidän osaamisalueeltaan ja muutenkin kun haluaa vaihtaa ajatuksia, niin olla yhteyksissä tämän webinaarin jälkeenkin. Me olen Murtopuron Päivi ja mun homma tässä webinaarissa on fasilitoida tätä.
Mitä minä sitten teen niin kuin muuten päivätöikseni, niin vastaan Tuokonissa interimistä, ja se tarkoittaa sitä, että kasvatan sitä liiketoiminta-alueena. Se on ollut äärimmäisen mielenkiintoinen. Vielä Suomen markkinassa on mahdollisuus kasvattaa lisääkin, ja kaikenlaisia niin kuin erilaisia työn tekemisen muotoja ihan varmasti tarvitaan tänä päivänä ja myöskin tulevaisuudessa. Sen lisäksi mä myös valmennan. Mulla on vahva valmentajatausta ja teen myöskin ihan kaikkea niin kuin muutakin, mitä Tuokonissa eteen tulee. Yhtenä niistä markkinointi ja tietenkin lempilapsimyynti. Joten tällaisella evästyksellä sitten, tai tällaiset henkilöt teillä täällä tänä päivänä on keskustelemassa. Mutta olisikohan nyt sitten niin kuin ensimmäisen kysymyksen vuoro, ja ajatuksena on tosiaan se, että te hyvät kuulijat saisitte paljon vinkkejä siitä, että miten erottautua markkinassa, ja jotta se on mahdollista, niin mennään ensin pikkasen sinne taustoihin. Nyt kun tässä on vahvaa kokemusta, näkemystä, niin haluaisin, että pysähdyttäisiin hetkeksi sellaisen asian äärelle, että miten henkilö voi tunnistaa, milloin on aika vaihtaa suuntaa, ja miten sen voi tehdä fiksusti. Ja tässä kohtaa minä antaisin ensimmäisenä puheenvuoron Marjolle. Ole hyvä. Kiitoksia. Ja nämä on tosi hyvä kysymys, ja niin kuin varmasti on monenlaisia eri niin kuin tuntemuksia, mistä sen pystyy tunnistamaan, mutta se, mitä mä ehkä haluaisin tähän tuoda, on se semmoinen niin kuin selkein on varmasti sellainen turhautuminen, kyllääntyminen, että tuntuu, että joku ei nyt vaan niin kuin oikein toimi tässä tilanteessa, ja sitä ei välttämättä. Se voi olla selkeää, että sen pystyy sanottamaan, että jotain muutosta tarvii, mutta se voi olla hyvin sellainen epämääräinen tunne, että en oikein tiedä, mikä tässä mättää, mutta joku tuntuu, että mättää. Ja mun mielestä se, niin kuin, miten sitä kannattaa lähteä purkamaan, on tietenkin ehkä vähän niin kuin reflektoida, että mistä se tulee kenties se. Että eihän se ole välttämättä signaali heti siitä, että pitäisi lähteä vaihtamaan työpaikkaa oikein rohkeasti ja uudistamaan ja laittaa kaikki uusiksi, vaan ennemminkin vetäytyä vähän itseensä ja tutkia, että mitä se kertoo tämä tunne täältä. Kenties jutella läheisille asiasta ja ennen kaikkea niin kuin puhua siitä, että koska se, jos jää itsekseen miettimään asiaa, niin se voi mennä niin kuin isompaan solmuun ne ajatukset, ja sieltä ei välttämättä sitten löydy sitä ratkaisua tilanteeseen. Ja sieltä sitten, jos löytyy se ajatus, että no itse asiassa, että mä oon puutunut tähän työhön, että tämä ei tarjoa mulle sellaista kehittymishalua tai kehittymistä, mitä mä haluaisin, tai kenties, että tässä on vähän liikaa haastetta nyt tällä hetkellä, jos mä mietin koko kokonaisuutta, omaa elämääni, niin työelämää kuin sitten omaa vapaa-aikaa ja sitä muuta elämää. Kenties haluaisi vähän niin kuin sen kaltaista mahdollisuutta, jossa pystyy sitten niin kuin elämään sellaista tasapainoisempaa kokonaisuutta. Niin sitä, että mä sanoisin, että siinä vaiheessa sitten puhua talon sisällä kenties, että voisiko sieltä löytyä jonkinnäköisiä polkuja, sitä työnkuvaa, pystyisikö sitä jollain tavalla rakentaa siihen suuntaan, mikä tuntuisi oikeammalta. Ja jos sieltä ei nyt sitten löydy, niin tietenkin siinä vaiheessa sitten miettiä, että mitä sieltä talon ulkopuolelta voisi kenties löytyä. Mun mielestä voi silloin tutkailla työpaikkailmoituksia. Mun mielestä se on niin kuin hyvä tapa reflektoida, että katsoa, että mitä on tarjolla ja mikä resonoi, jos ei se suunta ole selvillä. Että monestihan näissä tilanteissa sit saattaa olla, että kun puuduttaa, niin sieltä ei välttämättä sitä selkeää suuntaa heti mietinnässä, mitä se voisi olla. Niin se sellainen tutkailu, markkinatutkailu, että mitä on tarjolla, ja reflektointi, että mikä resonoi ja mikä taas ei resonoi, niin on hyvä signaalia siihen, että miettimään, että mikä se seuraava voisi olla, seuraava siirtymä. Kiitos Marjo, ja eräs viisas sanoi mulle kerran, että on kolme sellaista niin kuin, asiaa, mitä kannattaa aina silloin tällöin keskustella itsensä kanssa, on se, että onko minulla tähän työhön annettavaa? 2, onko minulla tässä työssä kivaa? Ja 3, opinko minä tästä työstä?
jos ihan niin kuin tosi vahvasti tiivistäisin sun puhetta, niin menee aika kivasti myös näihin kolmeen. Ja mennään eteenpäin tässä samassa aiheessa. Ja miten haluaisit, Maija, täydentää tätä Marion puheenvuoroa siihen, että miten tunnistaa, milloin on aika vaihtaa sitä omaa suuntaa? Joo, kiitos. Kiitos. No kyllä se tuossa Marjo sen nyt kyllä koko lailla kattavasti toi esille. Mä sitten sitä tuossa mietin, että se sun jatkokysymys oli, että miten tehdä sen fiksusti. Kyllä. Niin jos mä siihen tuon vähän niin kuin näkökulmaa, kun suorahakukonsulttina suurin osa oma työaikaa menee sitten siihen, niin varmasti niin kuin ihan se semmoinen niin kuin yksinkertaisin asia on ikään kuin, heittää tietyllä tavalla se vastuu urakehityksestä tai seuraavasta siirrosta LinkedInille ja suorahakukonsulteille. Että tehdä näkyväksi se, mitä itse osaa ja mitä informatiivisempi nyt vaikka se linkkariprofiili on niin kuin yksilö niin kuin kertonut siellä, että mitä ne omat tekemiset on pitäneet sisällään, mahdollisesti mitä siellä on saanut aikaiseksi, mitä on sillä omalla vahtivuorolla tapahtunut siinä organisaatiossa, niissä rooleissa tai niissä niin kuin asioissa, missä itse on ollut jotenkin vahvasti vaikuttamassa, johtanut ei ole tarvinnut, mutta on ollut niin kuin, on laittanut oman lusikkansa soppaan. Että se tulee sieltä esille, niin sitä parempi on sitten se tarttumapinta, kun me headhunterit pyörittelemme sitä Suomen suurinta kandidaattitietokantaa ja hyödynnämme erilaisia algoritmeja sieltä, että löytyy keywordsit ja skillsit ja nämä tällaiset, niin se on varmaan se semmoinen niin kuin 1.0 fiksu tekeminen. Ei tarvitse laittaa mitään vihreitä rinkulaa, että avoinna uusiin haasteisiin, etenkin jos ei halua niin kuin sitä kertoa julkisesti, että suora yhteydenotto myös headhuntereille, niin kuin meillä Tuokonissakin. Meillä on interim, niin kuin avoin tieto, niin, että voi hakea suoraan sinne. Sitten otamme myös avoimia hakemuksia vastaan. Silloin on niissä meidän hoitamishiljaisissa toimeksiannoissa mukana. Että hyvä kuitenkin on muistaa, että on vähän erilaisia tutkimuksia, mutta että yli 60% työtehtävistä, toimihenkilöiden työtehtävistä täyttyy niin, että ne ei ollut koskaan missään julkisesti auki. Nimenomaan. Ja silloin miten tämän niin kun sitten nostaa. Mutta joo, tällä tavalla täydentäisin tätä. Joo, siinä tuli niin kuin ne ensimmäiset stepit ja jos vähän jatketaan tästä ajatuksesta, niin mitä sinä, Maija, niin kun sanoisit, että mitä rekrytoija oikeasti etsii ja mitä hakija ei ehkä tule ajatelleeksi? Tulisiko sulla tähän jotain viisautta meille antaa? Oi pojat, no me haetaan, tietysti on nyt latteen vastaus, haetaan ratkaisua sen asiakkaan ongelmaan, että ehkä se semmoinen, mitä näkee, puhutaan vaikka niin kuin että on se liike, siinä on kuitenkin, että ihminen tulee viemään sitä on se sitten interim toimeksianto tai ihan pysyvä toimeksianto, mutta kuitenkin ajatus on, että henkilö tulee mukaan sen organisaation matkaan, joka alkaa tilanteesta A, joka päättyy tilanteeseen B, tai ollaan viemässä sinne tiettyyn suuntaan, niin sen niin kuin miettiminen ja myös esille tuominen, että mikä siinä omassa taustassa on sellaista, niissä omissa liemissä, missä on keittynyt, että mistä olisi sitä hyötyä siihen asiakkaan tilanteeseen. Ja tämän perässä niin kuin itse mä oon tosi paljon, kun mä käyn läpi CVitä tai jututan ihmisiä. Että mikä on, koska toiset toimialat ja toimialojen sisällä eri yritykset, ne on niin kuin etumatkalla verrattuna johonkin toiseen tai takamatkalla ja näin. Ja tämä niin kuin oman osaamisen siirtovaikutus ja sitä kautta se lisäarvon tuominen siihen yritykseen niin on semmoinen niin kuin kova juttu. Toinen on ehkä tämä niin kuin vuorovaikutustaidot niin kuin sillä tavalla, että hurjan ei oikein uskoiskaan, että me ollaan kuitenkin vähän tämmöistä niin kuin muihin ihmisiin etäisyyttä pitävää kansaa noin niin kuin yleisesti ottaen, että
sitten kun lukee ihmisten CV:itä ja linkkariprofiileita, niin siellä on niin kuin se, että on niin kuin erittäin hyvät vuorovaikutustaidot, tulen kaikkien ihmisten kanssa toimeen. No, ne vuorovaikutustaitovaateet on hyvin erilaiset erilaisissa rooleissa. Että jos nyt ajattelee vaikka niin kuin interim-roolia, että se on selkeästi projekti, niin siellä ne vuorovaikutustaidot tarkoittaa sitä, että on niin kuin taito edistää niitä muutoksia, on hyvä taito vaikuttaa muihin ja vakuuttaa muita, niin kuin saada sitä organisaation porukkaa hyvin nopeasti niin kuin taakse. Resilienssi eli paineensieto, tämmöinen uteliaisuus, että hypätä uusiin tilanteisiin, oppii nopeasti. Nämä on niin kuin niitä asioita, mitkä niin kuin menee tuossa interim-projekteissa usein sen hyvien vuorovaikutustaitojen sisälle. Jossain toisessa roolissa taas, missä se rooli on hyvin paljon vaikka asiakassuhteen syventämistä, hiljaista, semmoista niin kuin rauhallista rakentamista, jossain projektiliiketoiminnassa esimerkiksi, niin silloin taas ne vuorovaikutustaidot on niin kuin hyvinkin erilaiset. Et eritellä sitä. Ja siinä, mitä tuossa Marjo sanoi, että niin kuin tunnistaa itseään niin se on niin kuin se lähtökohta. Joo. Kyllä, ja tässä ainakin kun kuuntelin Maija sinua, niin tuli mieleen, että se ei ole ihan turha neuvo, että sitä reflektointia kannattaa ja sitä tietoa kannattaa hakea siltä rekrytoijalta ennen kuin sen hakemuksen laittaa. Että siellähän on hyvin samankaltaisia nämä tavallaan määritteet, että mitä se tarkoittaa. Ja tässä kohtaa minä kiinnostaisikin tosi paljon kysyä Pauliinalta, joka edustaa meillä kuitenkin vahvasti myös tätä life coachingin osaamista niin kuin uskomuksista liittyen tähän urasiirtymään ja siihen, että mikä on tärkeää. Miten sinä niin kuin näkisit, millä ajatuksella sinä tulisit niin kuin tähän, mitä Maija ja Marjo tässä antoi niin kuin rekrytoijan näkökulmasta? No, sillä on varmaan just se, että urasiirtymä on aina niin kuin henkilökohtainen ja tavallaan mitä ikinä uskomuksia on urasiirtymästä, että se pitää olla ylös sivulle mihin suuntaan tahansa, niin se yleensä vain estää. Että kannattaisi se urasiirtymä olla sellainen vapaa ja villikortti, että pohtii mieluumminkin sitä, että mikä nyt just on mulle merkityksellistä ja motivoivaa työssä. Ja lähtee ehkä sitä kautta lähestymään, että jos se on tällä hetkellä ajankohtaista se urasiirtymä, niin lähtee niin kuin listaamaan, että mitkä on ne arvot, mihin arvomaailmaan mä haluaisin mennä ja justiinsa, että mitä haluaa ammatillisesti, henkilökohtaisesti ja mitä yleensäkin haluan työltä. Eli se, että riisua kaikki uskomukset pois ja lähtee ihan vapaasti nyt, että mitä just nyt minä haluan ja mitä mulla on annettavaa tässä hetkessä minun kokemuksestani ja mitä mä saan tuoda pöytään ja sanottaa sitä. Niin se on ehkä se, mitä nyt kaiken Marjo ja Maija listas kyllä kaikki mahdolliset, mutta nämä ehkä nyt, jos lisää pystyy tuomaan, niin sanoisin. Sitten voi sen verran tuohon jatkasin, sori Päivi. Jatkasin, että myöskin sen, että joskushan niin kuin, ihmiset siis me ajaudutaan, että tulee saman organisaation, pyydetään, että lähtisikö tuohon tai ottaisitko sä ton vastuulle. Ja sitten huomaakin, että hyvä tavat on sentään, että mä teen tänä päivänä aika paljon semmoisia asioita, mistä mä en enää niin kuin nautin niistä, mutta silloin joitain vuosia takaisinpäin mä olin niin kuin enemmän sain tehdä niitä, missä mä kukoistan ja missä mä voin hyvin. Niin myöskin tämän niin kuin palauttaminen mieleen. Ja sitten just näissä dokumenteissa ja niissä keskusteluissa, niin se on myöskin henkilön oma valinta, että mitä hän omasta taustastaan korostaa ja tuo esille, niin nyt vaikka niissä dokumenteissa ja profiileissa, että ei se ole aina niin kuin se urasiirtymä todellakaan, niin kuin Pauliina sanoi, että jotenkin niin kuin tätä samaa polkua nyt eteenpäin ja ylöspäin, noin niin kuin vanhalla hierarkia-ajatuksella. Kyllä, ja tähän varmaan niin kun, tässä tapahtuu niin kun päällekkäin monta asiaa, ja yksi on se, että kun tämä työmarkkina vääjäämättä pirstaloituu ja monipuolistuu, niin silloin myöskin se perinteinen ura-ajattelu
niin kuin murentuu. Eli että ne rakenteet, mihin me ollaan totuttu, niin ne niin kuin pikkuhiljaa murenee ja tulee jotain uutta tilalle, mikä on tietenkin äärimmäisen positiivinen asia. Mutta silloin kun me ollaan siinä murrosvaiheessa, ja nyt tänä päivänä varsinkin, kun tämä työmarkkina on haastava, niin on äärimmäisen tärkeää niin kuin huomata se, että se mitä aikaisemmin riitti, ehkä vielä muutama vuosi sitten, että Timmissä oleva LinkedIn oli vähän eri asia kuin tänä päivänä Timmissä oleva LinkedIn. Haluaisitko te antaa vaikka jonkun sellaisen niin kuin, lyhyen niin kuin guidancen siihen ja neuvoa, että no mitä siellä linkkarissa nyt sitten pitäisi olla, että se olisi, että kun sanotaan, että monta kertaa hyvä on, niin se on monelle hyvin eri asia, niin mitä sinä niin kuin katsoisit sieltä LinkedIn-profiilista, että mitä sieltä ainakin pitäisi löytyä? No niin, tämä onkin haastava kysymys, kun pitää lyhyesti lähteä tiivistämään, mutta mä teen parhaani. Otan aikaa, ei mitään hätää, anna palaa Ei paineita. Mutta no mä sanoisin, että se lähtee jo ennen kuin se työskentely lähtee ennen kuin lähtee yhtään mitään sen LinkedInin kirjoittamaankaan. Että se lähtee siitä, mitä tässä on nyt niin kuin Maija ja Pauliinakin puhunut jo tosi niin kuin hyvin, niin siitä oman osaamisensa tunnistamisesta ja siitä reflektoinnista, että mitä haluaa lähteä tekemään. Ja sieltä syntyy se fokus, ja se fokus on saatava sinne LinkedIniin. Eli kerronta siitä, että mitä olen tehnyt, mitä saanut aikaiseksi. Vaikuttavuutta saa luotua sinne selkeillä saavutuksilla, luvuilla tai muita sen kaltaisilla, millä pystyy sitä omaa osaamista validoimaan ja tekemään houkuttelevaksi. Et mä uskon, että Maija ja muutkin suorahakukonsultit on sitä mieltä, että kyllähän se semmoinen niin kuin selkeä kerronta siellä profiilissa on houkutteleva, kun näkee, että kerrotaan jo, että mitä on saanut aikaiseksi ja että se menee kenties sillä tavalla narratiivissa se kerronta siitä omasta urasta, ja sieltä löytyy se, että sellainen ajatus, että eihän kukaanhan ei voi, tai harva sinne LinkedIniin pystyy ehkä suoranaisesti laittamaan interim-toimeksiannoista tokikin sen, että mitä etsii seuraavaksi, koska myöskin se sellainen no interim-toimeksiannoissa se on suotavaakin tietenkin laittaa, että näissä toimin ja tätä haluan tehdä, mutta se semmoinen punainen lanka muuhun siihen kerrontaan, että mitä olen tehnyt minkälaisissa asioissa ja se välittää sitä viestiä headhunterille. Sitten toinen on mun mielestä optimointi, että jos tähän nyt lyhyen sepustukseen on taas päässyt vauhtiin tämän asian kanssa, mutta lisäisin sen, että se on hakusana optimoitu se profiili, jolloin se löytyy sieltä rekrytoijien suorahakukonsulttien hauissa, ja siihen tekoäly on kyllä oiva apuri auttamaan, että sieltä löytyy ne oikeat sanat niihin hakuihin, johon sinä haluat löytyä. Ja ehkä se semmoinen viesti, että älä ole kaikille kaikkea, vaan ole jollekin juurikin sitä jotain. Siis älyttömän hyvä. Itse tässä huomaan, niin skannaan omaa LinkedInin käyttöä, että että pitääpäs ottaa vähän katella niitä omia juttuja. Ja se, minkä on, niin kuin, mitä mieltä te olette siitä, että kun tätä erottautumista ja näkymistä, niin siitä sen äärellä olemme nyt, niin juuri toi Marjo, mitä sanoit, että älä ole kaikille kaikkea, vaan terästä se oma itsesi ja se oma ajattelusi ja viestisi ja tuo sitä rohkeasti. Ei pelkällä profiililla, mutta jos ymmärsin sua oikein, niin tarkoitat myöskin ihan sitä, että käy keskustelua, kommentoi, tuo näkyväksi sitä omaa osaamista. Se helpottaa huomattavasti sitten niin kuin ammattilaisten, kuten te esimerkiksi, niin, että te löydätte sen kandidaatin. Että se kaikenlainen aktiivisuus, niin se tarkoittaa ihan oikeasti sitä, että käy kommentoimassa, kirjoittaa artikkeleita ja harjoittelee tavallaan. Sehän on uutta tekemistä hyvin monelle, että ei se ole niin helppoa. Ja tekoäly on hyvä apuri, mutta mutta huono pomo tässä kohtaa, että ilman muuta sitä pitää harjoitella senkin käyttöä, että ei menetä sitä omaa ääntään kuitenkaan. Toi on hyvä. Toi on todella hyvä, että sehän on se rekrytoijan painajainen, että
että rekrytointi-ilmoitus on tehty tekoälyllä. Hakemukset siihen rekrytointi-ilmoitukseen on luotu tekoälyllä, samoin CV, ja sitten haastatteluissa niin vastaukset on niin kuin tyypillisimpiin rekrytointihaastattelukysymyksiin, niin ne on etukäteen mietitty ja haettu vinkit tekoälyltä, niin tämä on se maailma, mihin niin kuin en haluaisi mennä. Mä tuon Marion kommenttien lisäksi ihan nopeasti sanoisin sen, että sit kuitenkaan, niin kuin vaikka me nyt olemme kauhean fiksua porukkaa, me rekrytoijat, niin älkää kuitenkaan liikaa laskeko sen varaan. Joten se myöskin niin kuin tosiaan se ympäristö, mistä te olette toimineet, että avaa vähän sitä organisaation koko liiketoimintalogiikkaa, niin kuin, koska meillä on kuitenkin hyvin paljon yrityksiä, millä ei ole niin kuin sellaista brändiä tai tunnettuutta, että tuntisi ja tietäisi kaiken, että ne toimii tässä maailmassa ja niillä on tuommoinen jakeluverkosto ja koko luokkaa ja tällaisia asioita. Että auttakaa rekrytoijia siinä omassa profiilissa ja se on sitä ymmärrettäväksi tekemistä ja just sitä siirtovaikutusten niin kuin pohdintaa niin tukee sitä. Kiitos Maija. No sitten jos me mentäisiin vähän syvemmälle ehkä siihen, että tähän erottautumiseen ja siihen, että ei olla kaikkea kaikille, vaan ollaan niin kuin sitä omaa itseä. Ja sitten kun sitä niin kuin ensimmäisiä kertoja tekee ja harjoittelee, niin se ei ole ihan yksinkertaista. Mulla on niin kuin käytännön esimerkki viimeksi eilen erään, jos olet linjoilla, niin kiitos ihan mielettömästä sparrista. Interim-kandidaatin, siis ihan penaalin terävintä kärkeä, niin käytiin keskustelua ja hän ei ollut tullut ajatelleeksi sitä yhdistelmää, mikä hänellä minun näkemyksen mukaan päivänselvästi oli siellä hänen CV:ssään. Mutta se vaati kyllä sen, että me ollaan tehty töitä niin kuin muutamassa keississä, joten se, että haluaisin niin kuin rohkaista siihen, että niin sanotusti niin kuin kokeneellakin konkarilla saattaa itse asiassa löytyä sellaisia osaamisen yhdistelmiä, mitä ei ole itse aikaisemmissa töissään tai aikaisemmassa kokemuksessaan edes niin kuin osannut tuoda julki. Joten se oman niin kuin historian ja osaamisen tarkastelu ja tietyllä tavalla kalibrointi on äärimmäisen tärkeää niin kuin ihan oikeastaan melkein koko ajan. Ja tähän me haluaisinkin niin kuin pikkasen Pauliinalta niin kuin semmoista aloituspuheenvuoroa, että miten sitten niin kuin löytää sitä omaa suuntaa, jos kaikki tuntuu olevan auki. Et varsinkin silloin, kun sulla on paljon kokemusta, sulla on paljon näkemystä, sen kun katsot työpaikkahakemuksia tai interim-toimintaa, toimeksiantoja, check, että mullahan löytyy näitä kaikkea, että no miten me sitten niin kuin tätä paketoisin ja miten me sitä omaa suuntaa niin kuin vahvistaisin ja tekisin sitä terävämmäksi, niin olisiko sulla tähän jotain ajatusta ja ilman muuta sitten myöskin Marjolla ja Maijalla? Niin, se varmaan sit siinä vaikuttaa paljon se, että onko jo joku, jota kohti on menossa. Jos se suunta on niin kuin valmis, niin sittenhän siihen valmistautuu eri tavalla. Mutta toki jos sitten on vasta etsimässä sitä suuntaa, että kummasta päivi haluat, että ei mene liian laajaksi, niin no jos vaikka ensin sen suunnan löytyminen, eli millä sä tiedät, että sulla on niin kuin oikea se suunta? Onko se vähän mitä Maija tuossa alussa kuvasi, että kun istuu päivän päätteeksi katselee omaa työpäin ajattelee, että hei, että tämä on niin kuin tosi kivaa ja olen tätä tehnyt jo pitkään ja haluan edelleen tehdä. Vaatiiko se sen tunteen vai miten se varmistat, että se suunta on oikea, mitä sä lähdet sitten kirkastaa, jos sä pystyt siihen ihan lyhyesti sanomaan muutaman sanasen. Siis varmasti se oli just se niin kuin mielekkyys, että jos ei pysty suorilta sanomaan vaikka, että mikä motivoi työssä tai mikä on se työ, mitä niin kuin rakastan tehdä niin sanotusti, niin ihan miettii niitä hetkiä, tähtihetkiä omalla uralla, mikä on ollut niin kuin kaikkein mieluisin ja mikä onnistuminen on kaikkein eniten antanut.
ja mistä on eniten niin kuin saanut, mikä on ollut palkitsevinta. Olisiko se kärki, mistä sitten lähtisi kaivamaan ja mikä yleensäkin niin kuin motivoi, mitkä on ne vahvuudet ja mitä haluaa tuoda pöytään, mikä on se osaaminen ja missä on niin kuin sitä erottautumista, että mitä pystyy tuomaan tilanteeseen. Kyllä, ja joskus puhuttiin sun kanssa niin kuin aikaisemmin, että on sangen hyödyllistä myöskin se, että ihan avaa siitä omasta työhistoriastaan niitä omia saavutuksiaan. Kyllä. Ja tämä on myöskin tuohon Marjon ja Maijan niin kuin, tavallaan siihen, että miten kerrot itsestäsi, niin on äärimmäisen tärkeää, että ne on konkreettisia ne asiat. Mistä mihin sä oot saanut jotakin aikaiseksi. Meillä on semmoinen aivan jäätävä tarve puhua onnistumisesta, kun puhutaan, niin me-kielellä. Ja yhdessähän ne totta kai tehdään, sehän me varmaan kaikki niin kuin ymmärretään, mutta tavallaan semmoinen oman roolin pienentäminen on kyllä niin kuin turhan yleistä, sanoisin nyt näin niin kuin tällä kokemuksella tästä interimistä, että kyllä se niin vaan on, että kyllä siellä aina niitä primusmoottoreita on ja siellä on sitä omaa osaamistaan, minkä on lyönyt pöytään ja ilman sitä ei asioita olisi tapahtunut. Että turha sellainen niin kuin me-puhe, niin ehkä tässä kohtaa, kun niitä omia saavutuksiaan miettii ja pohtii, niin ei tietenkään ottaa kunniaa toisten tekemisestä, mutta myöskin tavallaan niin kuin ihan aidosti pysähtyä siihen, että hei, kyllä nyt kuule, tämä oli mun juttu, että ilman minua tätä ei olisi tapahtunut. Ja rohkeasti myöskin sitä, että miten te koette niin tämmöisen, että tuleeko siitä jotenkin tämmöinen niin itseriittoinen fiilis vai onko se niin hyvä vai huono, koska tämä on monta kertaa semmoinen, että on niin helpompi mennä vähän pienemmäksi ja ajattelet, että se olisi jotenkin tämmöinen niin hyvä joukkuehenki-tyyppi, niin onko tämä niin totta? Mitäs Maija? Joo, toi on tosi hyvä. Hyvin usein rekrytointihaastattelussa, ihan tällä viikolla viimeksi, niin kandidaatille sanoin, että nyt me ei olla sitä sun koko tiimiä rekrytoimassa, vaan me oltaisiin rekrytoimassa nyt sua. Niin pystytkö niin kuin muuttamaan sitä sanotusta sillä tavalla, koska niin hän sanoi, että joo, on hyvä korjaus ja näin, mutta siis kun tämä suomalainen kulttuuri, meillähän on siis nämä hyvät kasvatusopit, vaatimattomuus kaunistaa ja kaikki nämä tämmöiset, ja varsinkin meille naisihmisille, että mikä on se vähän vanhemman sukupolven tai näin, että mikä on se hyvän tytön, niin että ollaan niin kuin opittu semmoiseen vaatimattomuuteen. Niin se että mitä on niin kuin itse tehnyt tai johtanut tai tuliko, että niin kuin ilman minua tämä ei olisi tapahtunut, toi on ihan tosi loistava pohdinta ja niin kuin harjoitus siihen, että jos mua ei olisi siinä ollut, niin olisiko tämä asia mennyt niin kuin näin reippaasti eteenpäin. Toinen kulma tässä on sitten se, että myöskin niin kuin se on valtavan arvokasta, että missä liemissä on keittynyt. Että mitä siellä organisaatiossa on tapahtunut. Että mä oon ollut tässä veneessä, mikä on mennyt niin kuin, ja että mä olen vaan niin kuin oppinut asioita, oppinut niin kuin tietyn tyyppistä yrityskulttuurista tai liiketoimintojen muutoksesta tai jostain tämmöisestä. Niin sekin on niin kuin valtavan arvokas juttu että kyllä. Niin. Joo. Siis tiedättekö mitä leidit, Pauliina, Marjo ja Maija, meillä on edelleen täällä 94 henkilöä linjoilla, mikä on aivan fantastista. Kiitos ihan super paljon kaikille, kun olette. Ja nyt te saatte niin kuin viimeisen, mitä onko tämä viimeinen, mutta ainakin tässä ajan hetkessä viimeisen, kun katson tuossa kelloa, niin uskomattomilta daameilta neuvon. Eli lupasin teille Polleana, taisi olla eilen LinkedInissä, että viimeinen kysymys tulee olemaan teille Pauliina, Marjo ja Maija, jos Pauliina aloittaa, että jos saisit antaa yhdelle ihmiselle, joka miettii seuraava askelta urallaan tai tätä näkyväksi tulemista, vain yhden neuvon, mikä se olisi? Pauliina, ole hyvä. Ja sen jälkeen sitten
Maija ja Marjo? No, mulla oli just tämä, kun Päivi sanoikin, tämä näkyväksi tuleminen, että tule näkyväksi, astu omaan osaamiseesi ja niin kuin omista se. Ja sitten se kysymys, minkä mä sen artikkelinkin laitoin, että mihin tarttuisit tänään, jos sä tietäisit, että sulla on jo kaikki tarvittava. Että tavallaan kaikki ne uskomukset pois ja nyt sulla on jo kaikki, mitä ikinä tarvitset, niin mihin sä tarttuisit? Kiitos Pauliina ja suosittelen lämpimästi, että käykää ihmeessä lukemassa Pauliinan artikkeli. Samoin Marjo ja Maija ovat kirjoittaneet aiheesta artikkelin ja myöskin minä. Niin jos kiinnostelee, niin käykää ihmeessä lukemassa tästä vähän lisää ja kommentoimassa. Jatketaan keskustelua sen linkkarin puolella, mutta miten sitten? Mitäs neuvoja Maijalle? Mä siihen motivaatioon niin kuin palaisin. Ja toi oli tosi hyvin sanottu, Marjo, toivottavasti se ei ollut se sun neuvon, koska nyt mä nappasin sen, että sulta, että älä niin kuin yritä olla kaikkea niin kuin kaikille, vaan niin kuin joillekin se joku, että niin kuin sillä, niin kuin miettii, tutustuu sillä tavalla niin kuin itsensä, että mistä niin kuin oikeasti on nauttinut, mitkä asiat kiinnostaa, minkä tyyppiseen tekemiseen niin kuin tuntee vetoa ja paloa. Se on yhtä kuin sitä, että mistä motivoituu. Tämä on myöskin se asia, minkä perässä sit rekrytoijat on. Että ihan valtavasti käytetään aikaa siihen sen selvittämiseen, että mistä asioista ihminen syttyy. Se vaikuttaa pysyvyyteen, se vaikuttaa siihen, että minkälaisena ja millaisella sykkeellä se aiempi osaaminen tulee esille sitten suhdeympäristössä. Että sen motivaation tarkastelu on semmoinen niin kuin ja ehkä semmoinen todella rehellinen motivaation tarkastelu vielä tässä rohkeasti vain. Kiitos Maija. No mitäs Marjo, minkälaista neuvoa sinä antaisit? No, tästähän on ollut tosi hyviä neuvoja jo ja niin kuin itsekin näitä neuvoja voisin antaa. Ja ehkä saattoi olla omallakin listalla vähän jotain, mutta mä keksin tähän jotain muuta. Oli tämä vähän mun alkuperäinen ajatuskin, mutta se semmoinen, mä ehkä nyt jollain tavalla viittaan Tommy Tabermanin runoon, joka nyt ei varmasti mene tyylipuhtaasti näin, mutta jokseenkin siihen suuntaan. Et epäröinnin kynnyksellä kysy, kuinka paljon rohkeutta uskalla tänään jättää käyttämättä. Ja viesti on se, että jos sä mietit, että uskallanko mä tehdä tätä, niin uskalla ihmeessä, että sieltä löytyy ne semmoiset hedelmällisimmät kokemukset ja palkitsevimmat kokemukset. Oli se sitten, niin kuin mitä aikaisemmin on viitattu, että onko se kasvua vai onko se vähän niin kuin uudenlaista hakemista johonkin itselle sopivampaan rooliin, kenties niin kuin, tälleen niin kuin hierarkisesti ajateltuna taaksepäin tai sitten samalla tasolla. Mutta että uskalla, se olisi se mun viesti. Kiitos. Ja näihin neuvoihin on itse asiassa valtaisan hyvä päättää itselläni jaan ohjenuoran, mikä itselläni on ollut tässä urani eri vaiheissa ja olen monta kertaa vaihtanut toimialaa ja toimenkuvaa ja aina ne ovat olleet valtavan opettavia ja antoisia. Peppi Pitkä tuossa sanoi, että enpä ole tätäkään koskaan aikaisemmin tehnyt. Tästä tulee varmaankin oikein hyvä. Joten rohkeutta tehdä asioita ajassa uudella tavalla hyödyntäen kaikkea sitä osaamista ja viisautta, mitä jo tällä hetkellä on. Jatketaan juttua tuolla linkkarin puolella ja ollaan yhteyksissä myöskin niin kuin muillakin tavoin, jos haluatte, niin ei muuta kuin oikein hyvää keskiviikon jatkoa. Kiitoksia fantastisille Maijalle, Marjolle ja Pauliinalle. Me annan täältä tämmöiset läpsyt teille ja oikein hyvää päivän jatkoa kaikille. Hei vaan! Kiitos kaikille, hei hei! Kiitos. Kiitos. Hei hei! Moi.